Vesa, sä oot hurahtanut näihin lamppuihin, niin mitenkä sä hurahdit, kun sähän olit ennen niin niissä kaukosäätinloukussa. Ja montako sulla oli niitä kaukosäätimiä? Ei edes muista. Yli 30, eikö niitä ollut? Niitä taisi olla, joo. Ja tuo hifi-homma nyt on jäänyt kokonaansa pois. Mä oon laitteet myynyt ja ne on oikeastaan vaihtunut näihin taskulamppuihin. Kuulostaa aika hullulta, mutta ehkä sitä nyt jotenkin ymmärtää, kun mä nyt tässä vähän selitän. Kun kysehän ei ole mistä tahansa taskulampuusta, ennenkin mä voisin puhua vaikka käsivalaisimista. Ja kyseessä on maailman tehokkain käsivalaisin. Kuulitte aivan oikein, se on maailman tehokkain sarjavalmisteinen käsivalaisin. Ja mä voin sen verran vähän valottaa, että tässä on kans todella tehokas käsivalaisin. Ja vaikka on autossa hyvät valot, mullakin on Nissanissa vanhas romus, niin siinä on hyvät polttimot laitettu ja on lisävalot. Ja silti tämä lamppu on tehokkaampi kuin ne kaikki yhteensä. Eli mitkä tahansa auton valot tämä pistää paremmaksi. Ja sitten kun puhutaan tästä maailman tehokkaimmasta versiosta, niin näitä pitää olla 4 tai 5, ennen kuin päästään tämän kanssa samoihin palotehoihin. Ja nämä molemmat on ladattavia, että näissä ei ole batterikustannuksia eikä mitään. Tässä kestää yksi akullinen tunnin tasan, ja näiden ominaisuus molemmissa on se, että se valo ei himmene ollenkaan siinä välillä. Että onko se akku täynnä tai melkein tyhjä, sillä ei ole mitään merkitystä. Tässä kestää akku jopa 1,5 tuntia, vaikka tehoa on niin älytön määrä. Siellähän on mittari siellä päässä. Joo, tässä on sitten mittari täällä, joka näyttää, että paljonko on vielä akkua jäljellä. Tätä on tosi mukava käyttää siinäkin mielessä, että tämä ei varoita yhtään koskaan akku loppuu. Se pitää joko kellosta tietää, katsoa tai arvioida vain suunnilleen, tai mieluummin ladata aina täyteen ennen käyttöä. Että varmasti on sitten virtaa, koska se loppuu sitten ihan niin kuin sillä selvä, ei ole mitään. Ja näiden toimintaperiaate, nyt joku ajattelee varmaan, että onko nämä nyt niitä uusia huippulediä tai jotakin, niin ei todellakaan ole. Ledit on kehittynyt aivan älyttömästi ja ne on tehokkaisia ja ne vie vähän virtaa, ei siinä mitään ja ne on moneen paikkaan hyviä. Mutta niillä ei ole kyllä sitten mitään tekemistä näiden kanssa, kun puhutaan oikein todella tehokkaista valosta. Tällä hetkellä tehokkain käsivalaisin, jonka minä tiedän, ja mä oon tätä hommaa aika intensiivisesti harrastanut ja ulkomaisia nettisivustoja selannut ja ottanut näistä asioista selvää. Ja jos puhutaan luvuista, niin tehokkain, normaali taskulamppu, jos se on todella hyvä taskulamppu, niin mitä nyt saa marketista tai jostakin, jos siinä on 40 lumenea, niin se on paljon. Se on tosi paljon niin kuin valotehoa. Ja ladattava MacLight, esimerkiksi se poliisilamppu, mikä nyt on, puhutaan, ei, nyt sitä ei ole tässä, mutta on se, kaikki tietää sen tämän mittaisen 3-patterisen MacLightin. No, sä voit käydä hakemassa. Niin tämä ladattava on siitä vielä huomattavasti paljon kirkkaampi. Elikkä siis se on todella paljon kirkkaampi. Siinä on, oliko siinä muistaakseni, 220 lumenea. Ja silloin puhutaan jo tehokkaasta valaisimesta muka. Tämä on se. Ja poliisit käyttää tätä. Ja tämä on ollut ihan kaiken pamppuna sun muina. Tässä on 220 lumenea. Se on maksimi, mitä tästä löytyy. Ja jos puhutaan esimerkiksi tästä valaisimesta, niin tästä lähtee 4200 lumenea. Ja vielä kaiken lisäksi, mä oon juuri saanut sieltä tehtaalta tiedon, mistä tämäkin valaisin on, että sieltä on tulossa vielä tehokkaampi malli nyt markkinoille,
jonka ne lupas lähettää mullekin. Ja siinä on 5200 lumenia. Puhutaan siis aivan käsittämättömistä valotehoista. Kirkas auringonpaiste keskellä päivää on noin 4000 lumenen luokkaa. Ja tämä esimerkiksi valaisoo tämän optimi, mihin tämä on parhaimmillaan tämä valaisin. Puhutaan 200 metrin matkasta. Tai se ei ole säädettävä valokeila eikä mitään, että se on se mikä se on. Ja se on parhaiten niin kuin tarkennettu se valokeila 200 metriä. Jokainen voi kuvitella kuinka kaukana on 200 metriä. Silloin tämä valaisin on vasta parhaimmillansa. Ja tämän maksimikantomatka on 1,5 kilometriä. Ja mä olin tuolla Rovaniemellä yhden järvenrannalla kerran valottelemassa tällä ja sinne vastarannalle oli kilometri matkaa. Ja siellä oli asukkahia siellä vastarannalla ja siellä mä sitten hetki aikaa pimiellä ihailin maisemia ja valottelin ja lakaisin tällä niitä rantaviivoja ja niitä. Niin sitten jäljistäpäin, kun oli Lapin Kansanlehdessä juttu tästä hommasta ja harrastuksesta, niin tuli sähköposti ja sitten mulle ja kysyttiin, että sinäkö siellä olit valottelemassa, että heidän ranta siellä kilometrin päässä, niin se oli niin kuin päivällä. Että niin hirmuisista valotehoista puhutaan. Niin tosiaan, että nämä ei ole tosiaankaan leirivaloja. Tämä oikea nimitys on HID, eli High Intensive Discharge tai joku tällainen se oli. Eli tämä on suomeksi sanottuna kaasupurkausvalo. Ja täällä ei ole ollenkaan hehkulankaa. Täällä on vain lasikupu, jonka sisällä on erinäisiä kaasuja ja se sytytetään kipinällä. Ja tää on noin 50 000 volttia se kipinä, kun se antaa sen. Ainut huono puoli on se, että nämä kaikki halogeenit ja ledit, niin kun katkaisesta painetaan, niin se on heti valmis. Ja se on aina niin kuin heti päällä. Mutta näissä on jonkin aikaa, se kestää se kaasu lämmetä ja syttyä. Että tämä syttyvyys on niin kuin tällaisissa sisätilolämpötiloissa ja näin, niin saatan, että joku 15 sekuntia, niin se on täydestehos. Ja tämä sitten, kun tämä on huippulamppu, niin tämä on maksimi, olkoon vaikka 25 astetta pakkausta tai mikä keli, ihan mikä keli tahansa, niin maksimi 5 sekuntia. Niin tämä on täysillä. Yleensä 3 sekuntia riittää siihen. Ja mä en tosiaankaan ymmärrä, että miksi tällaisia valaisimia ei ole Suomessa. Varsinkaan niin kuin viranomaisilla. Mun kaalihin ei niin kuin mitenkään. Siksi mä niin kuin haluankin tätä asiaa nyt tuoda ilmi, että tällainen kaikki viranomaisten käyttämät, kai palolaitosten ja nämä käyttämät lamput, niin ne on aivan täysin naurettavia leikkikaluja. Aivan täysin naurettavia. Ja niitä käytetään etsintöihin ja mukamassa vaikka mihinkä. Ei niillä ole mitään virkaa tällaisia rinnalla. Ja jos tämänkin hinnasta puhutaan, niin tämä on alta 400 euroa. Niin paljonko se ei ole mun mielestä kallis hinta siihen valotehon ääreen, jos tätä niin kuin oikeasti valoa tarttuu. Tämä toki on kallis, tämä maksaa jo yli 2000 euroa muistaakseni. Mutta sen voin sanoa, että tämä on todellakin hintansa väärti. Tämä on viimeisen päälle suunniteltu ja rakennettu tämä koko homma. Ensinnäkin tämä kestää kaikissa raskaan sarjan konekiväärissä ja tykissä valaistuksena armeijat käyttää ulkomailla. Tämä on vesitiivis, 60 metriä syvyyteen asti ja kaiken kukkuraksi ilman mitään suodattimia, mitä näihinkin saa. Kaikkia eri tilanteita varten on erimoisia pikakiinnitteisiä suorattimia, jotka läpäisee savut ja kaikki, mutta ilman niitäkin tämä läpäisee lumisateet, savut ja sumut todella hyvin. Jos on sankka lumipyry, tosi sankka lumipyry, niin siltikin tämän näkyvyys on tällä satoja metriä, kun taas tällä ei näe yhtään mitään. Nokkaansa pitemmälle voi vähän nähdä tuon. Molemmat on ladattavia. Tässä oli muuten mielenkiintoinen tämä systeemi. Tämä katkaistaan, lamppuosa jää. Tässä on lamppu ja täällä jää akku ja katkaisin erikseen.
Se on lataussysteemi, on tosi helppo. Tepseli seinähän ja ei muuta kuin siihen niin ja katkaa siihen päälle, niin se lataa. No kauanko se pitää olla? Tämä lataa, oliko se 2-3 tuntiin, se oli suunnilleen, muistaakseni. Ja sitten tässä lamppujen kuninkaas, niin kuin minä tätä nimitän, on tämä Polarion, niin tästä on tosiaankin tehty pommin kestävä. Ja samalla tämä latauskin ehkä hivenä on vaikeutunut tässä, mutta tämä on erillinen akku. Ei muuta kuin siitä vaan. Ja tämä on ihan kuitenkin simppeli käyttää, ettei tämä ole mikään ihmeellinen. Sukelluskäytös muun muassa olisi tosi hyvä. Ja niin kuin sanottu, maailmallahan nämä on tuolla erittäin tunnettuja jo. Ja ymmärtävät sen, että näitä tarvitaan joka paikassa. Ja esimerkiksi nämä helikopterietsinnät ja mitä on kaikkia, niin kaikkihan tietää, että helikopteri on oma tehokas, se valonheitin mikä on. Mutta siellä käyttävät vielä tätä lisäksi henkilökohtaisena valona, koska sulla on se valonheitin, joka on määrityspaikassa, niin sitten kuitenkin etsijät niin voi vielä henkilökohtaisesti mennä ja katsella jostain. Eikä se, vaikka se onkin kauko-ohjattava se valonheitin, ei se kerkeä joka paikkaan. Ja jos joku, niin näitä käyttävät vielä siinä sitten. Niin on ulkomailla, ei Suomessa. Ei Suomessa, tämä on nimittäin ainut lamppu Suomessa tällä hetkellä. Joo. Ja tämäkin on tosi uusi. Tämä on ollut markkinoilla vasta muutaman kuukauden. Ja tämäkin valaisin on ensimmäinen, joka sieltä tehtaalta on lähtenyt niin kuin pihalla ensimmäisessä satsissa. Niin, ja se on tullut sulle vaan? Joo, mulla oli ennakkotilaus tästä ja ne lähetti mulle heti tämän, kun ne sai sen pihalle. Tämä on ollut markkinoilla jo varmaan ainakin 1,5 vuotta. Mutta nyt on tulos tosiaan se tehokkaampi malli ja täytyy sanoa, että hinnalle saa vastinetta. Ainakin tässä tapauksessa siinäkin mielessä, että kun minä ostin tämän valaisimen, niin sitten minä saan jonkin ajan päästä kuulla, että tästä tulee tosiaan vielä tehokkaampi malli, joka on saman hintainen. No, minulla on ehkä pikkuisen vähän harmitti, että tuli sitten ostettua yli 2 000 lamppu ja nyt siitä tulee parempi versio samalla hintaa. No, ottivat sieltä tehtaalta mulle yhteyttä, että he on kehittänyt siitä paremman version ja heti kun hän saa sen markkinoille, niin lähettävät mulle uuden tämän päivitetyn version. Ja riittää, että mä lähetän tämän vain sinne takaisin ja maksan postikulut, niin asia on sillä kuitettu. Että se sopii hyvin mulle. Ja sitten samalla tästä sitten on mulle kehittynyt oikein niin kuin harrastus, että mä vain pelkästään sen, niin kuin, että oi ku kiva tällainen lamppu. Niin sitten mä oon kehittänyt tästä tällaisen uuden harrastuksen, että tuolla Lapison kaamosta niin kuin talvella sen tietää kaikki. Ja joku inhuaa sitä yli kaiken. Niin mä ajattelin, että käännetäänpäs tämä asia täysin päälaelle. Niin nyt minähän olen pistänyt hyödyksi tämän kaamuksen, eli kehittänyt tällaisen kuin elämysvalotteluharrastuksen. Eli silloin otetaan näitä valaisimia mukaan ja mennään sinne maastoon ja pimiällä se maasto, se on uskomatonta kuinka hienoksi se maasto muuttuu näiden valaisimien avulla. Ja se on niin kuin kameralle on käyttöä aivan älyttömästi, se on ihan niin kuin satumaasta se. Ja jokaisesta pikkuliikautuksesta kun varjot muuttuu, niin se on aivan uskomattoman näköistä ja lappilaiset on ollut nyt aivan innostuksissa tähän ja saattaa olla, että tästä jopa ruvetaan alkamaan tarjoamaan turistille tällaista ohjelmapalvelua sitten tulevaisuudessa. Mutta katsotaan nyt sitten. Tällä valaisimella tämän jäi sanomatta se, että tämän merkki on Mikrofire. Ja malli on Warrior 3. Ja tästä löytyy netistä hyvin paljon tietoa ja mulla on itsellä on nettisivuja, joihin mä oon hirviät määrät niin kuin
testannut kaiken näköisiä valaisimia, yleisiä ja tuntemattomia ja vaikka mitä. Ja parhaiten ne sivut löytää, kun laittaa Googleen sanan elämysvalottelu. Niin sieltä löytyy hirviästi ja näitä luontokuvia, mitä on sitten ottanut. Ihan kaiken näköistä, kannattaa käydä tutkimassa niitä sivuja. Ja tämä valaisin on sitten Polarion. Ja malli on Helios PH40. Ja uusi malli on sitten se tehokkaampi tulo olemaan sama Helios PH50. Eli tämä on 40 wattinen kaasupurkausvalo. Tietysti joku varmaan ajattelee, että no okei, että niin mulla on työkoneessa niitä kaasupurkausvaloja, xenonia tai näitä, ei niillä ole mitään tekemistä niin kuin esimerkiksi tämän valon kanssa. Vaikka se käyttääkin ehkä samaa tekniikkaa, niin olen kyllä testannut näitä työmaavaloja ja näitä xenonia ja kaasupurkausvaloja, mitä saa ostaa näihin työkoneisiin. Ei se niin kuin valotehon kanssa, ei tämän lampun kanssa, ei mitään samaa. Ero on kuin yöllä ja päivällä. Niitä saa laittaa vaikka sen kaivinkoneen hytit ja puomit ja joka paikan täyteen, ja sitten kun mä laitan tämän päälle, niin ei edes tiedä, että ne on päällä. Tässä on niin paljon tehoa. Ja meillä on tarkoitus nyt näyttää näitä sitten oikein pimeällä livenä, miltä nämä nyt sitten voisi näyttää. Niiden vaikea kuvaaminen on kyllä erittäin vaikea niin kuin pimeässä olosuhteessa, että saa nähdä kuinka se onnistuu, mutta nettisivulta voi käydä katsomassa mun omia kuvaräpällyksiä, mistä voi nyt vähän ymmärtää sen valotehon. Ja tietenkin suosittelen erinomaisesti näitä poliisille, palokunnat ja kaikki etsintää ja ynnä muut, niin semmoista. Joo, mehän voimme tuossa vähän katsoa. Sullahan on tuossa noita valokuvia, niin katsotaan niistä vähän. Joo, siinä on pikkuisen mulle valokuvia, että voidaan niitä laittaa. Joo, ja sä voit siitä sitten kertoa siinä. Joo. Sitten mä haluaisin vielä kertoa enemmän näistä filtteristä, joita on saatavilla niin kuin tähänkin valaisimeen eri käyttötarkoituksia varten. Tässä on mulla esimerkiksi nyt viheriä. Ja tämä on esimerkiksi erittäin hyvä niin kuin eläimien seuraamiseen. Eläimet ei välitä tästä viheriästä valosta, ne ei niin kuin häiriinny siitä hirviästi. Ja samalla kun jos ei ole aivan täysin pimiä ja sä haluat nähdä niin kuin vielä ympärillä ja seurata maastoa, niin tämä ei vie hämärä näköä. Ja sitten samalla tämä viheriä filtteri läpäisee myös erittäin hyvin niin kuin lumisateet ja tällaiset ilman epäpuhtaudet. Eli jos on todella sankka lumipyry vaikka, niin kantavuus ei vähene yhtään. Melkein paranoo vain tällä viheriällä filterillä. Ja sitten on, mulla on nyt vain kaksi filteriä tässä. Sitten on keltainen, joka on tarkoitettu myös erittäin sankkoihin olosuhteisiin. Tämä parantaa kontrastia, eli jos näkyy jotain niin kuin ääriviivoja on, niin tämä parantaa näkyvyyttä vielä. Sitten on olemassa sininen filteri, joka olisi myös erittäin hyvä vaikka palokunnalle. Sillä erottuu esimerkiksi hydraulinesteet luon maastosta erittäin hyvin sillä sinisellä filterillä. Ja siinä oli jotain muitakin hyviä ominaisuuksia, joita mä en tietenkään tässä muista. Ja sitten on punainen, joka on kans todella hyvä eläimien seuraamiseen. Se vie kaikista vähiten hämäränäköä. Mutta siinä on sitten se haittapuoli, että se vie aika paljon valotehoa. Et sanotaan, että se puolittaa tämän lampun valotehon suunnilleen. Mutta se on erittäin hyvä eläimi ja tällaisiin. Sitten on tämä diffuusori. Eli tämä, niin kuin mä ennemmin tuossa sanoin, että tässä ei pysty säätämään tätä valokeilaa. Se on tehtaalla säädetty optimaaliseksi. Ja jos haluaa sitten niin kuin valaista vaikka koko jalkapallokentän niin kuin lähietäisyydeltä, niin laitetaan sellainen hajottaja tähän. Se tietenkin rokottaa tämän valon kantavuutta, mutta se on, niin kuin sanoit, se on lähietäisyyksillä tarkoitettu. Silloin se valaa, se on niin kuin koko helahoidon systeemin ihan kaikki.
Ja sitten tähän saa myös niin kuin kovaa käyttöä varten, jos pelkää, että tämä linssi saa iskuja, niin saa sellaista titaaniverkon tähän samalla periaatteella. Ja niin sitten on vielä lisäksi olemassa infrapuna filtteri. Eli muuttaa tämän valon täysin näkymättömäksi. Ja sitä ei voi havaita muuta kuin digitaalisilla laitteilla, videokameroilla tai siihen kuuluvilla näillä laitteilla. Sillähän on erittäin hyvä seurata eläimiä, niin silloin ei tiedä kukaan, että mitä sä seuraat ja mistä. Eikä ne eläimetkään tiedosta sitä valoa tietenkään millään lailla. Ja paljon muuta hyviä ominaisuuksia on tosiaan näillä filterillä saatavissa. Jotta niitä voisi käyttää mettämiehet ja luontokuvaajat. Mettämiehille tällainen valaisin aseeseen tai johonkin on kuljettamiseen ehkä pikkuisen liian hankalaa. Mutta tämä mikrofire, niin tästä on saatavilla myös pienempää versiota, joka on tarkoitettu suoraan aseeseen kiinnitettäväksi. Tämä valoteho tokikaan ei ole niin suuri, mutta tämä on uskomattoman suuri verrattuna mihinkä tahansa Suomessa myytäviin lampuihin. Tai ihan, että ei mikään ei niin kuin mene lähellekään. Tämäkin valoteho on niin uskomaton. Ja sitä on tosiaan, tätä on kaikenmoista versiota olemassa, mutta tämä on yksi niistä versioista. Tämä on niiden tehokkain ja suurin. Näitä saa sitten niin kuin toki patterillakin käyviä. Ja tämäkin toimii patterilla, että mä voin ruuvata irti ja näitä on olemassa erimoisia juttuja tähän. Ja. Mettästä eilen tosiaan esimerkiksi verijälkiä, niin se oli se sininen muistaakseni, justiin oli se, jolla löytyy verijäljet. Eli haaskan seuraaminen on niin kuin tosi helppoa. Verijäljet erottuu niin kuin maastosta tosi hyvin sitten. Joo, ja tätä pientä lampua nyt tuo Rovaniemellä maahan. Joo, minä kävin yhdellä työn kautta tutustuin yhteen liikkeeseen ja kävin näyttämässä siellä ja ne innostuivat siitä, että tämä on ihan uskomaton, että näitä on pakko ruveta tuomaan maahan ja nyt näitä tosiaan saa Rovaniemellä maahantuoja ja sikäli niin kuin vähän harmittikin, että mä itse ostin tämän Saksasta ja se maksoi melkein 500 ja nyt näitä sitten Suomeen tuodaan maahan. Saivat hyvät sopimukset, niin 100 halvemmalta, että se on alta 400 tämä hinta. Joo, mikä sen firman nimi oli siellä? Firman nimi on Jomatik, eli jomatig.fi. Niin sieltä löytyy, niin kuin, sieltä voi tilata, se oli se alta 400 jonkun matkaa ja siihen kuuluu postikulut ja kaikki. Joo. Ja käyvät nyt neuvotteluja siitä, että alkaisivat näitä tuomaan maahan, koska kysyntä tuntuu olevan ihan hirviä. Että ne ihmiset ei ymmärrä ennen kuin ne näkee, kun tämänkin laittaa, tai kummatkin, kun ne laittaa päälle, niin se, siitä on niinku oksa pois. Joo, niin ja mehän voimme tähän nyt vähän esitellä sitten niitä valoja, kun tuossa oltiin pihalla kuvaamassa ja sä oot ennemmin kuvannut. Joo, kyllä. Vaikkeihän se sillä lailla tuu. Ei se sillä lailla näy, että sitä monet kaverit sanoo ja nämä, että ne on netistä kattonut kuvia ja näin, että on se tehokas ja on se hieno ja näin, mutta sitten kun ne näkee oikeasti, ne on silmät suurella, että ei voi olla tosi. Joo. Ei tuollaista, ei ole olemaskaan. Että se on aina se sama kommentti, että ei voi olla totta. Joo, ja niin kuin tässä oli just joku ammattilainen pelastuslaitokselta, ja niin se sanoo, että ei se ole totta, jotta tällaisia niin valoja on edes olemassa. Kyllä. Ja se justiin, että vaikka on kuinka puhdas ilma, että ei ole sumua eikä mitään, niin tällä kun valottaa ylhäpäin, niin se valokeila, niin se näkyy kilometrien päähän. Ja aina vaikka kuinka korves tuolla Rovaniemelläkin on, niin saa sanoa, että joka ikinen kerta sinne tulo ihmisiä katsomaan, että mitä ihmettä siellä tapahtuu, kun johonkin mettäs. Vähintään en tiedä miksikään ne luulevat, mutta aina mihin tämä sytyttää päällä, niin aina löytyy katsojia sen jälkeen. Niin ja tämähän on sellainen lamppu, että näitä ei voi sisällä panna päälle. Ei tätä, niin kuin mä en ollenkaan viitti tätä edes sytyttää tässä sisällä, koska vaikka mä valottaisin niin kuin tuonne johonkin seinään tai johonkin, niin sitä ei pysty katsomaan. Se on niin kirkas, se sokaisu on niin kuin ihan täysin. Joo. Se on aivan turhaa edes sitä tehdä. Joo.
tuon mun lampun voi panna, se ei haittaa mitään, että sitten näette vähän, kun siellä kuvataan tuolla pihalla, että se on kuin raaka lihanpala. Tämä on, joo, ja se, ja tätä niin kuin kaikki sanoo hyväksi lampuksi, että mä vain kysyn, että miksi. Joo, no se on hyvä niin kauan kuin paremmasta tiedä. No näinhän se on tietysti, ja tekniikka kehittyy, että ehkä se sitten muutaman vuoden päästä, niin tämä on sitten ehkä jonkun avaimen perään kokohan laitettu tämä valokiteho, en tiedä, mutta tuota, tai tulee joku uusi tekniikka, mutta tällä hetkellä tämä on maailman tehokkain sarjavalmisteinen käsivalaisin. Niin kuin sanoin, että sarjavalmisteinen on olemassa, joku on itse värkännyt vieläkin tehokkaampia, mutta tuota, niin, niin se on sitten mitä kaikenlaisia ongelmia, niiden toiminta-aika on jopa 10 minuuttia ja kaikkia tällaista ongelmaa siinä on. Että, joo. Että mitä tekee valaisimilla, johon on vaikka siinä olisi kuinka paljon valoteho, jos se on niin kuin 10 minuuttia toimii, ei silloin ole niin kuin mitään virkaa. Mutta joo. Kun tässäkin on vielä tosiaan se 90 minuuttia toiminta-aika, joo, se on aika pitkä kuitenkin. Niin ja sitten siihen sulla on niin kuin varaa. Joo, mulla on varaa kuin aina näihin. Että joo. Että se, mullakin on tähän kaksi akkua, niin kyllä jos tuolla mettässä 3 tuntiakin viittii tämän kanssa hiihtäen tai siis kävellä, niin on siinä aivan riittävästi. Eikä näitä ole tarkoitettukaan sillä, että näitä nyt niinku aamusta iltahan poltetaan tai valaistaan, niin nämä on siihen tarkoitukseen, mitä, koska valoa tarvitaan ja sillä siistiä. Katsotaan nyt vähän Estin nuosta sun valokuvista, mitä sä oot ottaa. Joo. Joo, tässä on tota mun ottama testivalokuva Rovaniemen Johanan hiekkamontolla. Tässä on auton valot, johon on tosiaan lisävalotkin päällä. Ja mä oon sieltä hiekkakasan päältä sen ottanut. Ja tämä valo on sitten tämä edullisempi mikrofire. Niin tästä voi niinku ihan selkeästi nähdä, että kumpiko on parempi. Että auton valot yhdessä pikkupaketissa ja se on siinä. Ja tota, en mä tiedä mitä tuosta nyt muutakaan. Tuo on hyvin selvä. Joo. Tässä kuvassa on tota niin, sitten molemmissa käsissä tällainen samanlainen valaisin. Ja tota, tässä on pikku sumu. Niin näkö tosi hyvin, että minkälaista valotehosta puhutaan, ja niin kuin valaisimessa on tosi tärkeää, että siinä on hajavaloa, niin kuin tästä näkyy, että se valaisu on melkein niin kuin aivan täysin oikealle, vasemmalle ja ylhä ja alahan, ja silti niin kuin valoa riittää eteenpäinkin pitkän matkaa, että tuonne nuohen puihin on aika paljon matkaa, en nyt muista paljonko, ja sitten ne on vielä tummia, että se periaatteessa ei pitäisi normaali valaisimella, ei näkyä niin kuin mitään. Tästä kuvasta näkyy oikein hyvin tämä Polarion valaisin nyt, tämä tehokkaampi versio on tuolla. Ja se on, tämä kuva on otettu Rovaniemen keskustasta. Mun työkaveri Mauri Laukkanen on tämän kuvan ottanut aivan Rovaniemen kaupungin keskustasta, kun mä oon ollut tuolla Ounasvaaran näkötornilla. Tässä kuvaushetkellä on ollut todella sankka lumipyry ja sumu. Ja tämä valaisin on 2 kilometrin päässä. Ja siitä nyt voi nähdä, että sillä ei valaista edes niin kuin suoraa kuvaajahan, vaan niin kuin tänne vähän yläviistohon. Ja se näkyy 2 kilometrin päästä noin hyvin. Ja niin Mauri itse sanoo, että se ei näy lähellekään niin hyvin tässä hänen ottamassa valokuva. Se ei saanut sitä siihen tallennettua niin, että se näkyy ihan pitkänä valomiekkana tämä valo ja huomattavasti kirkkaampana. Joo, eihän se tuu kamerahan sillä lailla, kun se on luonnos. Joo, ei. Mutta tässä niin kuin näkyy ihan uskomatonta, että täällä on esimerkiksi täällä sivulla kaupungin jotain hirveätä valonheittimiä, ja ne on ihan tuossa niin kuin näiden kerrostalojen takana. Että sinne ei ole matkaa paljon mitään, niin jos tuolla valottaa suoraan tuon kuvaajahan päin, niin voi kuvitella, että joo, ei pysty ottamaan kuvaa. Ei pysty, sillä ei sitä tuu kunnon kuvaa. Ja niin kuin sanoo, että se on 2 kilometrin päästä tuossa. Joo. Sitten tässä kuvassa, niin mä oon yrittänyt tuoda vähän esille sitä
uskomattoman kaunista luontoa, mikä sitten, miksikä se niin kuin muuttuu, että tästä voi niin kuin edes pikkuisen nähdä sitä, kuinka hienoa se luonto on sitten, kun sinne pimiehän menee taskulampun kanssa. Se on ihan uskomatonta, että tässä on, mun kaveri on valaisua tuolta ylhäältä ja minä otan itse valokuvan sitten täältä alapuolelta. Ja voin sanoa, että tämä kuva ei ole lähellekään niin hieno kuin mitä se on oikeasti. Joo. Ja tästä kuvasta voi, tämäkin on, niin kuin, tämä on tutulta paikalta otettu ja tällainen ihan päiväsaikahan, ei tässä ole mitään ihmeellistä tässä paikassa, mutta pikkuinen tällainen lumisare ja niin se saa kyllä tällaisen mettämaiseman näyttämään suorastaan, se on vähän niin kuin hyytävän pelottavaltakin, että se, siellä saa kyllä niin ihmeellisiä efektiä aikaan, että se on niin kuin, minä ainakin viihdyn todella hyvin. No, kun sä olit Jorva, niin et sä paljon tuota, niin mettäs viihtynyt? No ei tosiaankaan, mua ei saanut mettähän kyllä niin kuin väkisinkin. Joo, oliko sä marjaskaan ikään ollut? En ole koskaan ollut. Tai nyt, mutta marjoja tuolla ei voi noukki. No ei välttämättä. Tässä on sitten mielenkiintoinen paikka. Tämä on Rovaniemen Korkalovaarasta otettu. Ja tästäkään ei niin kuin uskoisi ollenkaan, että minkälaista paikasta tämä on otettu. Tämä on erittäin lähellä asutusta. Ja tässä on vain tiheää kasvillisuutta ja puuta ympärillä ja sitten lumet painaa niitä oksia niin kuin alahäppää ja tästä on tullut ihan niin kuin tunneli. Ja tästä voi nähdä, että se on moottorikelkan mentävä tuollainen tunneli ja sitä on joku ajanut moottorikelkalla. Ja täältä mutkan takaa niin Satu valottaa sitten tällaisella mikrofiren valaisimella tuota tunnelia päin ja minä otan valokuvan sitten vastavaloon ja Se on kyllä todella kaunis paikka ja nämä kuvat on vähän saanut jotakin pikkupalkintojakin ja ne on tosi tykätty ja ollut tuolla netissä, kun on tällaisia uudenlaisia luontokuvia. Että ei muuta kuin joukolla vain kaikki harrastamahan tällaista harrastusta. On. Lapset tykkää todella mukavasti olla tuolla mettässä, niitäkään ei yleensä pimiähän mettähän on tosi vaikea viedä, mutta lapset on aina tykännyt taskulampuilla leikkiä ja niiden kanssa valotella. Ja kun ne pikkuisenkin vie tuonne vähän jonkun mettän reunalle, niin ne on aivan innoissansa siellä ja tonkii joka kolme. Mäkin vein kerran mun kaverin lapset sinne, niin eihän niitä meinaa saada pois sieltä mettästä enää. Että tää on sellainen koko perheen harrastuskin tämä. Joo, jos investoi lampuihin. Niin, no sanoisinko, että ehkä halvimmallansa tuollaisen kaasupurkausvalon, jos innostuu oikein, niin internetistä voi tilata joku 24-wattisen esimerkiksi, joka on todella tehokas. Niin kyllä se voi saada jopa alle 200€. Niin ja täältä liikkeestä, eikö ne tuo nyt kaiken mallisia? No ei täältä Suomesta oikein sitten. Ne on, niin se ei ole paljon hinnaneroa sitten niissä, jotka on vähän pienempiä, että siinä. Joo. Se on vähän kummallinen se hinnoittelu, että sitten saman tien, jos kerran ostaa täältä Suomestakin, niin ostaa saman tien tuon 35-wattisen Microfire Warrior 3, niin se on se vähän alta 400€, se on suolainen hinta, mutta sen mä sanon, että siinä on sitten valoa kerrakseensa. Niin, ja sitten kun ajattelu, että nyt kun on maahantuoja, niin ne takuuhommat. Ja jos joo, takuuhommat toimii, siellä löytyy varaosia ja kaikki, että mikä ei ole niin kuin ongelma, että ei tarvitse osata kieliä eikä käyttää nettiä, että pelkkä puhelinsoitto riittää. Joo. Et katselu vaikka se Jomatic-firman, niin mistä sen löytääkin. Niin. Joo, ja kun se on justiin netistä, kun se tilaa ulkomailta, niin yksityinen henkilö, niin se on ongelmissa sen takuuhommien kanssa, jos niitä tulee. No toki, mitä mä nyt oon tilaillut kaiken näköistä netistä, niin kyllä ne aika hyvin toimii nämä. Joo, suuremmat firmat. Takuut ja sitten justiin niin kuin tämä taskulamppuhommeli ja nämä käsivalaisimet, niin se on tuo internetti on siinä mielessäkin hyvä, että jos sä teet siellä joku liiketekö jonkun virheen, niin
Ei se ole montaa minuuttia, kun se löytyy sieltä keskustelupalstolta. Ja sillä se leviää sitten koko maailmaan, että älkää tilaatko tuolta mitään. Että joo. Ei sieltä, ja sitten näistä valaisimista muuten löytyy myös erittäin, saan sanoa, että kaikista ajankohtaisin paikka, mistä löytyy niin kuin kaiken näköisistä uusista valaisimista, ledistä ja kaikista tietoa, on sellainen keskustelufoorumi, joka on Candle Power Forums. Sellaisen kun laittaa internettiin hakusanaksi, niin sinne tulee kaikki uusimmat aivan välittömästi ja siellä voi käydä keskustelua tosin englannin kielellä. Mutta siellä käy kaikki, jotka on vähäkään asiasta kiinnostunut ja siellä sen tietää kauppiaat ja sen tietää kaikki. Niin, että sä nyt voit tässä vielä sanoa tämän, mikä matkailu tämä oli, mihin netissä pääsee katsomaan. Niin, se tosiaan... Vaikka se tuossa sanot, mutta voit sanoa uudestaan, jos ei... Niin, lisätietoja löytyy tästä koko harrastuksesta ja näistä valaisimista tosi paljon sellaista. Googlettaa elämysvalottelu, se on tämän harrastuksen nimi. Ja sieltä löytyy tietoa valaisimista paljon ja ynnä muuta. Tässä sulla on nyt vähän tuossa erilaisia lampuja, että sä oot niinku niihin lampuihin nyt hurahtanut, jotta siitä nyt vähän näkyy, että minkälaisia lampuja sulla on, että montako sulla on kaiken näköisiä erilaisia taskulampuja. No sitä voisi sanoa kyllä vähän tässä vaiheessakin, että pääs on vikaa, mutta tässä on mun lamppuarsenaali, joita mä käytän tässä elämysvalottelussa jatkuvasti, ja en mä toki näitä kaikkia ota mukaan, kun mä retkille lähden, mutta sitten aina, kun mä tiedän paikan ja näin, niin tilanteen mukaan aina. Yleisin varustus on se, että tietenkin tämä kuningas, se on aina mulla, ja sitä mä käytän. Ja jos sattuu, että jotain ongelmia tuloo, että se vaikka rikkoutuu ynnä muuta, mulla on aina varalta tämä Microfiber Warrior 3, ja siihen kahdet akut. Ja niin jos vaimo lähtee mukaan, niin sitten sille tietenkin otetaan mukaan sitten vielä tuollainen. Se tykkää siitä erityisesti sen takia, koska se on aika kevyt. Ja kaiken lisäksi on varalla sitten vielä näitä pari ledivaloa, jotka on LED-lenserin tekemiä ladattavia nekin. Ne on erittäin tehokkaita valoja näin yleisesti ottaen. Nekin. Ja sitten tuossa vähän sivussa näkyy tuollainen ottavalo, se on halogeeni ja niitä mulla löytyy kaksi. Ei mulla ne useasti ole joukossa, no, vaimo ehkä käyttää enemmänkin niitä. Mutta niissä on, ne on mukavia olemassa kans. Varsinkin jos haluaa olla nuotiolla sitten, niin voi kädet vapaana hyvin. Hyvin liikkuu ja näin, että tästä ottavallasta löytyy valotehoa aika paljon, että siitä lähtee noin 500 lumenea, eli tällainen poliisilampu jää kirkkaasti toiseksi. Ja sitten on monesti tässä ei kaikki nyt ihan kaikki muuten olekaan, että joskus jätän tuollaisen pikkuvalon, jos joutuu auto jättämään johonkin tien varteen parkkiin, niin jätän sitten merkkivaloksi. Eteen tuollaisia sitten taakse punaaseen. Mac-laittia mä en oikeastaan käytä enää mihinkään, koska sen teho on niin... Siitä ei ole mihinkään. Se on oikeastaan mulla pyörävalos, mä sitä käytän. Joka päivä meen pyörällä töihin, niin se on ainut, mihin mä sitä käytän. Siihen sitä on ja siihen se nyt on ihan hyvä. Joo. Mutta sekin on aika kirkas, kun on... Pyörällä ajaa. No onhan se kyllä sekin nyt silloin huomiota herättää, että mutta mukava sillä on liikkua ja maastossa jos ajaa pyörällä, niin talvella ei toki, mutta syksyllä sitten, niin se on tosi hyvä siinä. Niin ja sitten mä oon sanonut, että jos mä lähimaastossa liikun, niin mä mielelläni tuun näitä näyttämään, että mun mielestä tällaiset lampu pitäisi olla kaikilla, jotka niitä vähänkin tarttuu. Että mä mielelläni tuun esittelemään, jos mä vain lähellä liikun. Niin, ja sitten muuhun voi ottaa yhteyttä vaikka sähköpostilla ja
se sähköpostiosoite on vesa ja sitten tämä miukumauku pienoismetalli.com. Eli pienoismetalli. Ja mulla onkin niin paljon nyt ihmiset ottanut yhteyttä ja on niin kuin paljon käynyt näitä esittelemässä ja palaute on joka paikassa ollut niin kuin ihan uskomatonta. Että se vaara siinä on, että jos mä näitä näyttämään tuun, että sellaiset joudutta sitten ostamaan tilaamaan, että se on voi sitten. Niin, jotta ei kannata tulla katsomaankaan, jos meinaatte ei osta. Niin, se voi olla. Ja, mutta se tietysti, jotta kannattaa kukkarohon kanssa katsoa esti ennen kuin tilaa. No se voisi sanoa, että tässäkin pätöön sellainen ajatus, että jos ei ole rahaa ostaa, niin ei kannata kokeilla. Joo. Tässä niin on nyt tämä vielä lähikuvas. Tämä mikrofire, eli siinä näkyy tämä merkki ja malli on Warrior. Ja tuossa näkyy sitten niin, että se on, en tiedä kuinka hyvin se sinne näkyy. Mutta tämä on tosiaan 35-wattinen. Tämä on suhteellisen kevyt, 800 grammaa painaa. Katkaisija täällä perässä. Tämä on roiskevesi suojattu ihan aika hyvin. Eli tällä voi kyllä suruttaa olla niin kuin aivan täysissä vesisateissa tällaisissa, että en usko, että ottaa vettä sisälle. Mutta upottamaan en kyllä tätä lähtisi. Todella hyvät tiivistöjät on joka paikassa täällä. Ja tässä on sitten vielä tämä, mä sanon suoraan tätä valaisimien kuninkaaksi. Eli tää on tämä Polarion merkki ja malli on sitten tämä Helios PH40. Tätä on saatavilla myös ilman tätä käsikahvaa. Se on sitten pikkuisen eri mallinen tämä runko, että sitä on parempi ottaa kiinni. Mutta mä henkilökohtaisesti pidän tästä käsikahvasta, tästä on mukava kantaa ja tästä voi helposti laittaa vaikka roikkumahan vyölle tai johonkin niin kuin tarvittaisiin. Sitten tätä on olemassa myös sellainen malli, johon on joka on oikein tarkoitettu suoraan sitten aseisiin, että siinä on kaiken näköisiä joka suunnasta kaikenlaisia kiinnityssysteemiä ja sitten on lisäksi vielä ulkoinen virransyöttö, että voi laittaa akusta, ettei tarvitse käyttää tätä omaa. Ja, että siinä on niin kuin ihan kaikkia, sen voi tietääkseni jopa laukaista siitä päälle ja on kaikkia hienouksia, mutta toki nämäkin voi suoraan kiinnittää, että niihin on olemassa sitten omat systeemit. Tässä on erittäin nerokas tämä katkaisija systeemi. Tätä pyöräytetään. Tässä on tällainen rengas, jota vain ihan sama mihinkä suuntaan sitä kääntää. Kun sen aina kun se vain naksahtaa, niin aina se joko sammuu tai syttyy. Että se on erittäin, siellä on joku magneettikytki, joka se on pois ja päälle. Se on pois ja päälle, että se on. Mä vielä näytän mikrofiriä sen verran, että tässä voi säätää tätä valokeilaa. Tässä on ensinnäkin lukitus. Tää voi ottaa joko pois sitten täältä, ettei tätä pakko ole käyttää. Mutta sitten se lukitus, että tässä ei ole sitten yhtään välystä eikä mitään. Että, niin sitten vain tästä ruuvataan ja voi säätää tätä valokeilaa. Ja sillä tällä voi sen sitten lukita, jos haluat. Joo. No kyllä, kun ajattelee, että se lamppu, niin sehän on melkein hintansa väärti, kun vertaat sitten taas tuohon. Tämä on ehdottomasti, tämä valaisin on hintansa väärti. Mitään vastaavaa, edes lähelle vastaavaa sillä hinnalla ei saa. Ja kaikki nämä valon heittimet, jotka on niin kuin näin isoja, niissä on käsikahvat ja mitä saa halogeenia, niin aivan turha yrittääkään tulla tämän kanssa niin kuin samalle viivalle. Joo. Ei mitään toivoa.
Mut sitten tosiaan niin kuin sanoin tuossa ennemminkin, että niin hyvä kuin tämä onkin. Mutta näitä tosiaan, näitä saa olla 4 tai 5 tämän rinnalla ennen kuin ne alkaa olla samassa valotehossa. Ja saatikaan sitten vielä, kun tästä tulee se 50-wattinen, niin en voi kuin kuvitella, mitä se tulee olemaan. Ja samalla hintaa kuin mitä tämä on ollut. Se on vain päivitetty näistä. Sinne on vaihdettu vain sisuskalut. Että sekin kieli siitä, että tämä firma on suunnitellut loppuun asti tämän tuotteen. Ei tehdä niin kuin uusia, kokonaansa uusia valaisinmallia, että sitten joudutaan nostaa kokonaansa uusi valaisin ja tämän saa heittää lopuksi roskiin, vaan vaihdetaan vain sisuskalut, ja se on muuten hyväksi havaittu tämä kokonaisuus. Näitä halukkaat, jotka on ostanut joskus näitä valaisimia, voi lähettää sinne tehtaalle ne, ja ne vaihtaa sinne systeemit sisälle, ja sen jälkeen se on se uusi versio. Joo, mutta näitä kun ei ole Suomessa. Niin, näitä tietenkään kun ei ole Suomessa, mutta kyllä mä toivon, että nämä tulisi tunnetuksi, koska kyllä valoa maailmaan riittää. Ja varsinkin ammatti. Ammattikäyttöön nimenomaan, että joo. Siellähän nämä on ihan ehdottomat. Kaiken lisäksi tämä Polarioni tulo vielä tällaisessa erittäin siistis ja käytännöllisessä salakusta. Vesi tiivis, todella tukeva ja tykky. Tämä kuuluu hintaan sinne. Valaisin on täällä kätevästi suojas ja varaakuille on tilaa täällä ja filterit. No filterillä on joku 2 tilaa ja laturit täällä. Ja tämä on tosi hieno. Kaikesta näkyy, että tämä on laatutavaraa. Joo, tehty viimeisen päälle laukkukin. Kyllä, se on kaikesta huokuu se, että se on kunnollinen. Joo, se ei haittaa mitään, vaikka tuokin putuaa vete. Ei haittaa, joo. Se ei huku sinne. Joo, ei, jos on laturit ja on irtoakut siellä mukana, niin ei ne kastu. Tämä nyt ei tietenkään muutenkaan piittaa sitä, vaikka tämä heittäisi järveen, mutta että jos on nämä kaikki mukana, niin se on siitä ja menoksi. Mutta siitä lamppua ei saa ilman tuota laukkua. Ei taida saa. tässä mikrofireskin siinä pienemmässä valaisimessa siinäkin tulo ihan hieno lahjapakkaus ja sellainen musta, ei se laukku ole, mutta sellainen mustat hienot laatikot omassa kolossa. Sitten siihen on saatavilla kaikkia hienoja vyökoteloja tai nyt tähän reiteihin tulee se kotelot ja systeemit, että sitä on tosi kätevä kantaa mukana ja että kyllä siinä on ajateltu siinäkin. Joo. No katsotaan nyt näitä, mitä me tässä vähän pimies kuvattiin tuossa pihassa, niin ei se sillä lailla tuu videolle millään, millä lailla se tuolla luonnossa oli, mutta valotellahan Vesan lampuu. Mitenkä se näyttää? Miltä se No joo, mene sille puolelle, niin näet itse. Ja tämä oli se mikä lamppu tämä oli? Tämä on 35-wattinen kaasupurkaus. Valo. Joo. Joo. Ja tässä on vierellä sitten. Tässä on ladattava Maclight poliisien lamppu, että sanoisinko, että ero on huomattava. Raaka lihanpala, se on vain tuo. Ei kyllä. Otakka tämän. Ja ota se vaikka. Tässä on 40-wattinen Polarion. Ihmiset tulee katsoa, että mikähän on valokeilo tuonne taivaalle. Tämä kamera, videokamera näköjään oikein näytä. Joo. Pitääkö vähän kääntää? Tuonne kauas, joku tuonne johonkin se voisi näyttää ehkä paremmin. Joo, niin on. Mikäs se on se valo nyt, joka eli tää on 40-wattinen Polarion.
Ja tästä on tulossa vielä kaiken kukkuraksi nyt ihan pian 50 wattinen. Eli valotehoa on, sanoisinko, huomattavasti enemmän. Joo. Ja tässä on nyt sitten tämä uudesta tämä 35 wattinen. Joo. Niin tällä ei käytännössä oikeastaan tee kyllä mitään tämän 40 wattisen rinnalla. Joo, koita vähän alemmas. Joo. Joo, niin no. Ja jos laittaa tähän yhtä aikaa näitä, niin... Joo, kyllä valottu. Ja nyt jos valotusetäisyys on suunnilleen nyt sama. Joo. Niin tota... Voitais laittaa vielä johonkin valottaa sillä MacLightilla. Joo. Joo, ei sitä näy oikeastaan. Koita tuonne johonkin. Kyllä se vissiin johonkin näkyy. Siellä vähän näkyy. Vähän kuin tuohon. Joo. Ei tuonne kauas. Ei tuonne kauas näe mitään. Eli tämä 40 wattinen valaso, jos keliolosuhteet on oikein hyvät, niin 1,5 kilometriä. Joo. Mutta tuota, olkohon keli mikä tahansa, niin vähintään aina satoja metriä. Joo, niin on. Joku ajattelu, että tuota myyrähän tuota mitä mullakin on niin huippulamppuna, niin se on niinku raaka lihanpala vaan. Pikkuisen pudottaa niinku tuplavolsun valot. Tuli haaskoita mulla. Mä taas laitan näin. Tää pitää saada Jurvan sanomassa. Mitä? Mistä tää sanoo? Sulla pitää saada Jurvan sanomassa. Niin se on tosi hyvä tämä katka-asia, kun tämän löytää aina. Niin. Se on tämä rinkula tässä. Se on ihan sama mihinkä suuntaan sitä vääntää. Niin. Kun vain niin kauan, että se niin kun naksahtaa, niin se... Se aina vain sammuu ja seuraavaksi menee pois päälle ja aivan sama mihinkä suuntaan sitä. Sitä voi tuota panna päälle ja sammuttaa, joo. Mutta toiset ei voi. Ei, tämä on tämän, oikeastaan siitäkin melkein se hinta perustuu, että niin tämä on suunniteltu todellista käyttöä varten. Joo. Tämä on pommin kestävä ja tätä voi räpsytellä ja tälle voi, tämä kestää sukellukset ja kaikki. Ja... Joo. No, onko meillä nyt pommia, että saa vähän kokeilla? Näkyykö tämä jälkihehku? Sitä se tekee, niin kuin ei taida näkyä. Näkyy se vähän. No ei mennä. Mutta se on mielenkiintoista sitten nähdä, kun tähän laitetaan vielä tosiaan se 10 wattia lisää tehoa. Niin... Joo, että mitä tapahtuu. Niin. Mutta ne sanoo, että ne on sen vissiin tehnyt niin, että se näyttää sitten vain niin kuin laajemmalle. Että siihen ei ole laitettu enää kantavuutta lisää, vaan että se on niin kuin vielä suurempi se valokeila. Joo. Eli se hajavalo on leviempi ja sitten se... kuumin keskusta, mikä on, niin se on vielä leviämpi.